Ruokaelokuva 2017. Mene kauppaan. Ota kattila. Ota paistinpanna. Ota tarvitsemasi välineet ja sitten ota ruokakermaa, pekonia, spagettia, mausteita. Hyvä. Ota vettä. Noin. Hyvä. Avaa pekonipaketit. Noin. Hyvä. Viipaloi pekoni. Leikkaa sibuli. Näin. Loistavaa. Heitä sipulit pekonin sekaan. Sytytä tuli. Nyt voimme alkaa valmistaa jälkiruokaa. Eli rikos sinne kananmuna ja sokeri ja sekoita. Näin. Lisää maitoa. Sekoita. Lisää jauhoja. Näin. Lisää mukaan salainen ainesosa ja sekoita. Loistavaa. Lisää mustikoita tai suklaata. Hyvä. Sytytä uuni palamaan. Laitetaan jälkiruoka sinne. Noin. Hienosti meni. Laita spagettit kiehuvaan veteen. Laita pekoni ja sipuli pannulle paistumaan. Näin. Hyvältä näyttää. Lisätään ruokakerma pekoniin. Laitetaan sinne tämmöinen lihaliemikuutio. Lisätään mausteita. Hienoa. Näyttää todella hyvältä. Spagettikin on kohta valmista. Nyt sekoitetaan nämä jutut keskenään. Näin. Hienoa. Hyvä. Ruokajuomaksi voit ottaa tätä. Siitä koirakin tykkää. Kiitos kun katsoit tämän videon. Ensi kerralla kokkaillaan sitten jotain ihan muuta.